Svege-projekti on kovassa käynnissään. Kävin hakemassa täyden kaasupullon. Ja näin. Matkamme ensimmäiset metrit alkavat. Ensimmäinen trippimittari nolla. Elikkä 1000 kilometriä takana. Ari Selkä. Googleli Aurora Cabins. Päivää. Nyt saavuimme Rahajärven rantaan Inariin matkalla Lofoteille. Pysähdyimme katsomaan Rahajärven boulderit Rahajärven region sektorille.
Yes. Terve. Lähdemme nyt valloittamaan läheistä kiipeilypaikkaa. Ihan tämmösen päivän ulkoilun mielessä. Katsotaan, toivottavasti se ei ole ihan tuolla päälailla saakka.